wishing more. Maybe you should wish it more. No niin, terve, terve. Meillä se nimi on Jon Eloksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tän videon aiheena on, että hyvä syntymäpäivä mun tärkeälle kamulle ja snappikamulle. Joo. Ja sydän vielä perää. Joo. Mun kaverille, tai kaverilla on aina syntymäpäivä. Onnittelut hänelle. Ja joo. Kyllä. Ja nää kaveri, josta on, näin, josta puhun, niin se on tyttö. Että joo. Me ollaan vaan pelkkiä kavereita. Et. Molemmat rakastaa kaverina. Että joo. On ne sit joitakin naispuolia kavereina. Et. Joo. Hei! Sinä siellä. Jos sä katot tämän videon, niin mietä kivaa päivää minuutin puolesta ja syö paljon kakkuu ja syö mua vähän harmi, että asutaan vähän liian kaukana toisistamme, että joo, noinen asuu toisella puolen palloa ja mutta no, me ollaan siinä niin kavereina. Miestille neljä meillä ei joka päivä. Mut ei lähes joka päivä. Hän ei jaksa välillä vastata muille snappikavereille, mut välillä se juttelee minulle. Ja hän on tosi tärkeä minulle. En halua sitä ystävää menettää, vaikka välillä itse aiheuttaa riitoja. Mut me ei olla aina nyt pitkä aika onneksi enää riitelty. Joo, hyvää syntymäpäivää sinne toiseen puolen maapalloon, missä sä ei ootkaan. Et. Joo. Kyllä. Hyvää syntymäpäivä just sinulle. Et. Joo. Olet rakas ja tärkeä. Jaa, joo. Et. Joo. En nyt puhu mun ystävästä, mun puhun vaan parhaista kaverista, joka sattuu olemaan tyttö. Et. Joo. Onnea sitten mun parhaalle kaverille. Mietä kivaa syntymäpäivää. Et joo, olet rakas. Vai ollaan kavereita, niin olet silti. Ja olet mun sydämessä ja joo. Ja välin pyörit mielessäni, että joo. Ei muu mitään muuta. Hyvää syntymäpäivää sinulle. Et. Joo.
Mutta joo, ei kai mitään muuta näitä. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan. Paljon onnea mun parhaalle kaverille. Paljon onnea vaan. Joo. Tästä oli sinun tämä video, että sua varten ei. Toivottavasti katot tämä video. Et. Joo. Onneksi oot siinä. Onneksi oot mun kaveri. Joka voi aina. Joka kanssa voi välillä aina jutella. Joo. Mutta joo, ei mun mitään muuta. Soosit. Moro ja hyvää syntymäpäivää vielä. Se on moro. Ja kun katselen.